Rasmus Schyller, onneksi olkoon tuloksesta. Nyt on jatkopaikkoista varmistettu kolmannelle kierrokselle. Millainen tämä matsi oli sun mielestä? No meillä on oikein fiksu matsi ja fiksu pelaamista. Ventspils pelas niinku, ehkä odottanut, että ne pelaisivat. Ne ei missään vaiheessa sit oikein avannut omia luukkuja ja nostanut prässiä, että ne pysyivät tosi tiiviin koko otteluun. Vaikka niitä olisi pitänyt tehdä maaleja, mutta siinä vaiheessa ei meillä ollut mihinkään kiire. Me pidettiin palloa ja pyöritettiin peliä ja pidettiin oma pakka tiiviin ja sitten lopussa käytiin niittaa yksi maali. Onnistunut ottelu meiltä. Niin miten tämä ero sitten ensimmäisestä ottelusta? Oliko teillä tosi turvallinen fiilis niiden kolmen vierasmaalin ansiosta? No oli meillä niinku itseluottamus läpi ottelu. Ehkä eikä ottelu aina semmoista tunnustelua. Ja nyt me saatiin sieltä vieraista se hyvä tulos. Tosiaan niitä piti, tai ne joutui jahtaamaan. Niin meillä oli hyvä niinku kompakti esitys koko 90 minuuttia. Tai ehkä eka puolella niin pari vaarallista pallonmenetystä liikaa ja siitä ne sai ne vaarallisimmat paikat, mutta sitten toka puolella niin niitä ei enää edes ollut, niin kypsä esitys. Sulla on vaihdunut sinun vierä, kaveri on ollut Toni Kolmehästä ja nyt sitten Ventspilsiä vastaan, niin Guy Moussin, millaista on ranskalaisen kaverin kanssa pelata? No tosi hyvin mun mielestä nämä molemmat Ventspils-pelit meni, että Guy on tosi solid jätkä ja solid pelaaja, että se voittaa kaksin kamppailuja pelaa palloa nopeasti omille. Et mun mielestä meillä toimii tänään taas yhteistyö hyvin. Kolmannen kierroksen sitten tosiaan vastassa joko Maribor tai sitten Astana. Onko mitään tietoa näistä jengeistä? Pitää olla rehellinen, mulla ei ole mitään tietoa kummastakaan. Et valmennusjohto sit scouttaa ja kertoo meille tarvittavat. Siinä mielessä tässä on helppo olla pelaajan, että ei tarvitse tehdä muuta kuin mennä kentälle, kun sä saat valmiiksi koko paletin valmennusjohdolta. We'll be right back.